Tää on oikein ostettu tää kioski, mikä valmistaa nämä autot. Tää on niitten rakentama tää rata. Onko tää niinku Napoleon-kartassa onko tää niinku enemmän tämmöinen isommakin rata? Joo, siis meillä on tässä nyt tää perusratapaketti, mikä ostettiin, niin se on tän mittainen. Me ostettiin vielä lisäpalikoita sille, että me saatiin tästä radasta tää leveä. Eikä vielä pystyttäisi, jos lisättäisiin toinen samanlainen setti, niin tässä saisi vaikka kuinka, mutta sitten ei enää niitä oikein huonetilaa. Vai täytyy tehdä niin hito kihara siitä, että se on pelkkää mukkaa vaan. Otetaanko toinen alkuerä? Joo. Siinähän Makealla hyvää kuotuumakkua. No niin. Teillä on etumatka, mitä olette koko eilisen sellaisen harjoitella. Varmaan helpompi ajella. Joo, on, mutta tunti sitten tuli tää rata tähän. Niin ei oo eilen harjoitellut.